Meillä on täällä Kasvu Openin voittaja Dreamer ja heidän edustajat paikalla, niin esittelisittekö ihan ensimmäisenä, että ketä olette? Joo, hei, olen markkinointijohtaja Miikka Mäkitalo, perustajajäsen myöskin. Terve, mä oon Matias Mäkitalo, kans yksi Dreamer Oyn perustajista ja toimitusjohtaja. Loistavaa. Hei, te tosiaan voititte tänään tämän Kasvu Openin finaalikierroksella. Paljon onnea teille ja minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia ja millaiset fiilikset teillä on nyt täällä? No, älyttömän kiitolliset fiilikset. Tämä avaa hienoja mahdollisuuksia ja linkittyy todella, todella suoraan myöskin siihen, että mitä me halutaan seuraavaksi tehdä. Eli avaa kansainvälistymiseen erityisesti mahdollisuuksia, jota myöskin lähdettiin hakemaan täältä kilpailusta. Onko sulla vielä jotain kommenttia? Siinä tuli aika ytimekkäästi. Mahtava juttu, huikea fiilis. Hienoa. Millä mielellä te nyt lähette sitten, kun olette just puhunut tästä kansainvälistymisestä ja muutenkin laajentamisesta tai toiminnan laajentamisesta, niin millaisia tulevaisuuden suunnitelmia tai tavoitteita teillä on nyt lähivuosille yrityksen suhteen? Joo, eli siis käytännössä julkaistiin applikaatio tosiaan pari kuukautta sitten. Nyt ollaan aktiivisena 18 suurimmassa kaupungissa Suomessa. Ja seuraavan 8 kuukauden aikana ollaan jo pilotoimassa Pohjoismaissa ja määritellään se strategia, että mitkä ne on ne seuraavat meidän kansainvälisen kasvun suunnat. Ja puhutaan 12 kuukauden syklillä eteenpäin, niin silloin on selkeänä myöskin meidän suuntimaa tuolla Euroopan ulkopuolella. No mitä noitte juhliin nyt tätä tämän päivän voittoa? Onko mitään suunnitelmia? No ei ole vielä ehditty suunnittelemaan, että suoraan revittiin tänne haastatteluun suoraan tuolta Stagelta. Yes. No mutta ei muuta kuin sitten skumppapullot auki ja eteenpäin. Totta kai tiimiä taputellaan ristiin selkää, ja että hieno juttu, että ollaan tähän asti tultu, niin sillä tsempillä mennään sitten eteenpäin seuraavaan voittoa kohti. Loistavaa, kiitos paljon teille. Joo, kiitos.